No niin, se olisi sitten oikein kohta päivää kaikille ja tämä tuntuu tätä aamun menevän vähän hitaasti nyt, että tuntuu, että tämä perjantai-aamu ei mene nopeasti, kun yleensä nämä päivät luikahtaa niin, että lähtee on kello taas ilta ja pitää taas miettiä sitä nukkumaan menee aikaa, mutta onneksi tämä perjantai nyt tuntuu, että tämä perjantai tästä ei vielä ole luikahtanut paljon mihinkään suuntaan. Miksi meikäläisellä on tällainen paita päällä? Ihmettelette varmaan, että miksi meikäläisellä on tällainen halttipaita päällä tämmönen näin, niin se tarkoittaa sitä ja tällaiset niinku tämmöiset CCM-housut, tämmöiset tietyt mustat housut, tämmöiset näin, se tarkoittaa sitä, että olen ulkoilleen lähdössä. Ulkoiluhousut meikäläisenä on ja joku luulee heti kuitenkin, että nämä on taas se tietty taho ihmettelee, onko sinulla naisten ulkoiluhousut. No, mä en vaan tajua mikä niillä, mä en tiedä mikä taho on meikäläistä vastaan. Näin. Onko se meikäläisen olemus vai mikä se oikeasti on meikäläisessä semmonen, että se niin kuin oikeasti. Kun mä en pysty tiettyjä tahoja miellyttää millään. En sitten millään pysty niin kuin miellyttää niitä, että ne olisi tyytyväisiä. Eikä niillä olisi meikäläistä vastaan yhtään mitään, eikä niillä kiehuisi. Kun ne katsoo meikäläisen videoita, niillä ei rupeisi kiehumaan yhtään, kun ne katsoo meikäläisen videoita, vaan ne olisi tyytyväisiä. Niin mä en tiedä millä mä niitä voisin miellyttää, mutta kun se ei vaan onnistu. Niitä vaan kiehuttaa, niiden on pakko silti katsoa videoita, vaikka kuinka kiehuu, niin on pakko katsoa videoita. Mä en tiedä mikä siinä on, että se on vaan pakko katsoa se video, vaikka kuinka se tuntuu, että se rupee kiehuttaan se video, kun se on katsottu. Mä en tiedä mikä siinä on. Näin se vaan menee. Se on joku, vai onko se joku juttu, mikä siinä sitten on? Kertokaa te siellä kommenteissa, että mikä juttu se on, että miksi pitää vahdata videoita, jos ne videot on sen tietyn katsojan silmissä aivan perseestä, niin miksi sen pitää sitten katsoa, kun on muitakin videoita YouTube-pullollaan, niin miksi tietyn tubettajan videoita pitää vahtaa, kun sen tietää, että se tietää, että jos katsoo videoita, niin se rupeaa ärsyttämään, niin silloin ei pitäisi katsoa videoita, jos se video tuottaa niin kuin huonoa oloa, se video. Pahaa oloa, niin silloin ei pitäisi katsella videoita, mutta kun ne vaan vahtaa. Se on joku juttu. Se on vaan pakko. Se on jännä, että on pakko vahdata, kun ei ole muuta elämän sisältöä. Vain ne videot. Mutta ei sitä nyt sen enempää, tulipahan se nyt luikautettua, mutta mä oon nyt valmistautunut lenkille. Joo. Saankohan mä tästä teille näytettyä hitto? Miten mä saisin tän nyt, vitsi kun tää lautanen on täällä, voi perkeleen lautanen, kun se on, mä otan ton lautasen nyt hetkeksi pois, mun on pakko ottaa tää yksi lautanen pois täältä nyt täältä. Sori, mun käsi on edessä, mä otan ton yhden lautasen nyt pois täältä hetkeksi. Täältä kaapista, yhden lautasen pois tuota kaapista. Ison lautasen pois tuota kaapista, kun mä teen yhden jutun tässä näin. Mä laitan tän tähän näin. Te ette nyt näe, mutta mun on pakko tehdä yksi juttu, mä voisin katsoa, jos mä onnistun sen tekemään. Onnistuksen tekeen sen näin. Jos mä nostan tota. Ei, tää menee liian korkeaksi. Tää ei onnistuks se näin. Näkyykö se teille nyt jotenkuten teille? Teille tää systeemi tossa noin. Mä laitan tännekin valoja. Laitan tänne valoja, jos se nyt näkyis teille. Noi! Näkyisikö se teille nyt sinne kotikatsomon puolelle, että mä meen tähän näin. Otan tästä kiinni. Näin. Näin. Ja sitten tästä, kun roikutaan tässä, niin tästä sitten vedetään leukoja. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. 5, 6, 7,
Noi, vedettiin 7 nyt tosta kertaheitolla. Näytettiin se videon, että 7 leukaa meni nytten. Joku kyselee, että näytäpäs videolla, kuinka leukoja vedetään. Niin siinä tuli. Siinä sitten tuli videolla 7 leukaa. Jos ette sitten vielä te siellä kotikatsomossa uskoneet, niin kyllä meikäläinen leuat vetelee. Ja näin. 7 meni, että pätkähti 8:skin olisi tullut, mutta mä nyt otin vaan 7, että se 8:skin varmaan olisi tullut. Tiukalla väännöllä. Että sellaista. Montako leukaa? Oletko sinä leukojen veteliä? Pystytkö sinä leukoja vetelee? Meikäläinen ennen ei saanut yhtään leukoja, en edes armeijassakaan, vaikka kuinka se oli niin korkealla se leuvetotanko, että siihen ei päässyt hyppäämällä millään. Hirveästi sen piti hypätä ja voimaa kuluttaa siinä, kun se oli niin huonosti tehty armeijassa se leuanvetosysteemi, että se oli niin korkealla, että siihen väsyttiin siihen tankoon, kun se tanko on liian korkealla. Tanko ei saa olla liian korkealla, muuten ihminen väsyttää siihen, että tanko on hyppimällä. Yrität ottaa kiinni tangosta, kun sä et ylety siihen, niin sä väsytät itse siihen. Ja sit sä oot niin saatanasti jo väsyttänyt voimia tankoon, tangolle hyppelemiseen, että sä saat tangosta edes kiinni. Jos et sä pysty näin ottaan kiinni tangosta näin, että kun sä otat tangosta kiinni, jos et sä saa käsillä kiinni. Eli kun sä seisot näin, jos et sä tangosta saa kiinni näin, suoraan tälläin otettua näin, ja sit sulla on jalat maassa. Ja sit sä pystyt tästä sitten laittamaan kädet suoraksi ja vetää leukoja. Mut ei sun pidä hyppiä siihen tangolle ensiksi, kauheasti hyppiä siihen, ja sit kun sä saat kiinni siitä, sit sä oot niin joo, voimat mennyt siihen hyppimiseen, että sä et pysty edes vetää yhtään leukoja, kun voimat on mennyt, niin se ei saa olla niin saatanan korkealla se leuanvetotanko. Yleensä se on tosi huono, kun armeijassa se oli niin tiukalla. Ja sitten meikä sen painokin oli muutenkin armeijassa melkein 90, yli 80, melkein 90 oli paino, niin oli niin pirun tuskallista. Nyt jos mä olisin tässä kunnossa, mitä meikä nyt on armeijassa, niin mä olisin kyllä tetsannut. Mä olisin kyllä semmoiset tetsaukset vetänyt siellä, että moni aliupseeri tai alikersantti olisi kattonut, että huh, mikä jätkää. Tetsaa siihen malle, ja sit olisin ehkä pystynyt, jos kunto olisi kestänyt, siihen Cooperin testiin juokseen paljon paremmin, että mä juokse yhtä, ja sit on niin, ei pysty yhtään juokseen, kun jalat on ihan mutkia, ottaa jalkoihin näin. Että jos mä olisin pystynyt juokseen, kun mä oon koittanut käydä juoksemassa, mutta ei mun kunto, en mä pysty juokseen, mulla alkaa heti ottaa, se heti alkaa puuskuttaa ja tulee sellainen olo, että musta ei ole juoksijaksi, vaikka kuinka vähän hölkkää, niin siitä ei tule, mä oon koittanut hölkätä, mutta minusta ei tule juoksijaa tai hölkkääjää, niin kuin sellainen, että mä voisin käydä kunnolla juoksemassa ja hölkkäämässä tuolla pitkiä matkoja, niin ei siitä tule mitään. Kävelen pystyy kyllä vetelee hyviäkin matkoja, mutta ja vaikka pyöräileenkin semmoisia kunnollisia matkoja, mutta juokseminen ei ole meikäläisen ollut koskaan semmoinen meikäläisen juttu. Kyllä pikkusena, pienenä, ehkä vähän juoksi, mutta en mä siltikään ollut mikään juoksija. Koskaan ollut mikään semmoinen himojuoksija ole, koskaan ollutkaan. Jos sitä nyt vähän kävisi tepastelemassa ulkona jonkunlaisen lenkin heittämässä tässä, niin kun toi aurinkokin rupesi mukavasti, tuo ulkona paistaa, niin voisi varmaan ottaa tämän kameran messiin, kun tästäkin kohta ei nyt vielä ihan akku lopu, mutta kaksi tolppaa on akussa virtaa, niin ei mennäkään tuohon ulos ennen kuin aurinkolasit on laitettu pielle noin arskat, niin otetaan tällaiset tutut arskat päähän, että tuttuja turvalliset arskat, niin nämä on varmaan samanlaiset kuin yhdelläkin on tällaiset lasit. Näin.
tuttu ja turvalliset lasit. Kuka käyttää tällaisia valkoisia laseja? En näin, saatte sitä ihan itse miettiä, että kuka sellaisia käyttää. Valkoisia laseja, kuka niitä käyttää. Joo. Nyt paistaa aurinko, mutta täytyy katsoa, että missä vaiheessa toi ilma repeisee ja alkaa vettä sataa. Mutta nyt voisi lähteä vähän sinne kuulostelemaan tätä ilmaa. Jonkunlaista ulkoilua vähän kuulostamaan, että minkälainen ilma tosta tulee sitten, että ei se ihan repe, ettei toi ilma ihan, että ilma ei ihan repee sitten pahasti. Joo. Joo, ja mä tossa jo vähän kattelin vähän PS Storessa on hyviä tarjouksia. Ja mä kuulin tossa, että se onnistuisi kuulemma tekemään niin, että kun sä... Olipas pitkä vaunu. Erikoisia tai vaunuja, mutta tuossa mä kuulin yhtä juttua, että kun on meet PS Storeen ja jos et sä PS Storesta löydä niitä sun juttuja, mitä sä etsit, niin sä voit tietokoneellakin käydä PS Storessa siellä, niin sitten sä voit sieltä kuulemma, sä voit puhelimellakin kirjoutua PS juttuun ja sitten sä voit kirjautua tonne tietokoneellakin sinne. Sitten sä huomaat, että sä oot kirjautuneena tietokoneenkin kautta sinne PS-systeemiin. Sitten jos sä löydät jonkun pelin tietokoneen kautta, halvan pelin, mikä sua kiinnostaa, se on tarjouksessa tai jonkun, sä voit sieltä ostaa tietokoneen kautta sen pelin, kun sä oot ostanut sen tietokoneelta. Ja sitten siellä tulee se, sitten siellä kuulemma on, että sä voit ladata sen pelin. Kun sä oot ostanut pelin, niin sä pystyt lataamaan kuulemma pelin. Ja sitten kun sä laitat sen, että mihin konsolille sä lataat sen, niin sä voit tietokoneen kautta avaamatta konsolias ollenkaan, et ole avannut kumpaakaan konsolia et ole avannut ja käynnistäneet, niin sä voit sieltä valita kummalle konsolille saanut pelin ladata. Ja sitten sä laitat sen lataa tälle konsolille, niin se lähtee lataamaan sitä kuulemma sitä peliä sinne. Niin se mun pieni vinkki vaan tuli, että näinkin voi tehdä. Että ei tarvitse mennä konsolissa PS Storeen sinne pelikauppaan ja sieltä hommata peli, vaan sä voit sen tietokoneen kautta ladata. Sitten se lähtee lataan ja sitten sä voit katsoa sitä latausta sitten konsolista, kun sä laitat päälle konsolin, niin lataus menee hienosti. Näin kuulemma voi tehdä. Mä testasin yhtä ilmaispeliä sen kautta, että mä kirjauduin tietokoneella, katsoin ilmaispelit, toi kiinnosti, latasin ja testasin sitä, niin se toimii. Se lataushomma toimii, testasin sitä vinkkiä testasin, niin se vinkki toimii kuulemma, että kun näin, nyt voi tietokoneenkin kautta laittaa sitten lataukseen pelejä, eikä tarvitse mennä koskea konsoliin ollenkaan, sitten pelit latautuu ja sitten vähemmän päästä se tulee ilmoitus sulle, että pelisi on ladattu, voit pelata. Näin se vaan menee. Se on tosi hieno juttu, ettei tarvii avata konsoliakaan turhaan sitten sitä varten, että sä voit tietokoneella ollessas laittaa pelit latautuu. Eikö se ole hienoa? Xboxin puolella mä en tiedä, miten toi Xboxilla, miten toi Microsoftilla menee. Sitä mä en tiedä. Olisi pitänyt ehkä tutustua enemmän siihen. Näin. Mä olen oikeasti kallistunut Xboxin puolelle enemmän, mutta kun siinä kävi sillain tossa hommassa kävi sillä, että mulla oli ensiksi Xbox 1, vihreä retrokonsoli, ja sitten mä hommasin myöhemmin Wii-konsolin, eli tavallisen Wii-konsolin, ja sitten Wii-konsolista tuli se Wii U, se uudempi versio siitä, mitä mä en ole ikinä päässyt pelaamaan, sitä Wii U tuli. Wii-konsolista tuli semmoinen kuin Wii U tuli sitten myöhemmin, ja nyt
nyt uusi konsoli on sitten toi Nintendo Switch on se uusi. Ensiksi tuli Wii, pelkkä Wii, sitten tuli Wii U ja nyt on tullut Nintendo Switch. Niin mä en ole sitä Wii Uta testannut ollenkaan, enkä ole pelannut Nintendo Switchiä ollenkaan. Otetaan nyt lasit pois, niin sitä en ole pelannut ollenkaan. Vaan meikäläinen on pelaillut pelkästään tällä konsolilla. Wii, toimii. Tämä toimii ihan loistavasti ja täällä on vielä nämä ohjainnapit tossa. Näin, tätä olen pelannut aika lailla tätä näin. Ja toimii tänäkin päivänä kuin junan vessa, kun vaan saa sen johdon tonne saa sen HDMI-kaapelilla tai jollakin tonne TV:seen näkyyn sen kuvan, kun siinäkin tarvii olla se SCART-liitin, mutta onneksi sen saa pois sen SCART-liittimen. Sen SCART-liittimen saa onneksi pois ja laitettua noilla keltaisella, valkoisella ja punaisella johdolla tuohon adapteriin kiinni. Adapteri suoraan HDMI-kaapella kiinni ja ei muuta kuin pelittään kuin on the road, pelit käyntiin ja toimii tänäkin päivänä kuin junan vessa. Wii-konsoli, mutta kun mä en ole sitä Wii Uta päässyt pelaamaan ollenkaan. Niin. Ja sitten siitä tuli sanomista, että miksi minä hommasin ton Wii-konsolin sitten. Mutta kun silloin oli massia ja mä ajattelin, että mä sen ostan, sen konsolin. Eikä pelin laatu ole mitään päätä huimaamaan, mutta HDMI-kaapilla se ei voi olla ehkä laatu vähän parempi pikkusen. Ja sitten meni siinä, jonkun aikaa meni. Sitten meikälle se tuli PS-puolen käyttäjä, niin kuin PS-puolen käyttäjä, kun sain sen PS3 lahjoituksena. Kiitos vaan lahjoittaneelle, se on ollut huikea konsoli. Ja sitten meni jonkun aikaa, tuli PS4 ja nyt tuli PS5, niin olen sen pelkästään PS-puolen nyt kallistunut. Siirryin Xbox-puolelta suoraan PS-puolelle näin. Kun ei tullut mitään näin, kun ei mekään itse ostanut mitään uutta Xboxiakaan. En ostanut Xbox 360, enkä Xbox Seriestä, enkä Xbox Oneakaan ollenkaan. Kun ei ole rahaa ostella mitään pelikonsoleita. Wii-konsoli oli silloin halpa. Silloin se oli halpa se konsoli, kun mä ostin sen. Ostin sen silloin edesmenneestä Kurjun kartanosta. Nyt ei sellaista ole, kun se on hintakaari nykyään, niin sellaista kuljunkartsua ei ole enää, mistä pääsen Wii-konsolin silloin repäsin menemään sitten. Näin. Mutta tämmönen tarina tällä kertaa. Mä lähden ulkoileen tässä ja tällaista. Mä oon tässä laitellut kiitos vaan lahjoittaneille, niin on kopioidut nyt on olen liittänyt laittanut noita olen videoita laittanut muistitikulle talteen tai microSD muistikortille talteen videoita sen takia, että kun ne tallennetaan. Meikällä se on niin tallennettu videoita pitkästä aikaa, pitäisi katsoa ne tietty. Ja sitten mulla kävi yhdelle Buffalon tolle ulkoiselle kiintolevylle kävi sillä, että se ei lähde päälle, se ei enää lähde päälle. Tuhat gigaa videoita ja kuvia, siellä on 1000 gigaa videoita ja valokuvia ja kaikkea muuta sälää. Mä en pääse ikinä käsiksi, kun se ei toimi. Se pitäisi varmaan purkaa se, jos sen pystyy purkaan sen kiintolevyn, ulkoisen kiintolevy hässäkään, jos se voi purkaa ja ottaa sieltä sen kiintolevyn ja laittaa toiseen ulkoiseen kiintolevykerkkaan sen ja katsoa sen kiintolevyn kunnon. Jos ei se muuten toimi, vaan se kiintolevy toimii, niin sen voi sieltä yrittää pelastaa. Mut joo, tämmöstä. Nyt mä lähden tästä ihan just ulkoileen ja oikein mukavaa. Sitä viikonlopun tynkää teille kaikille. Mä katson tosta vielä, mitä tämä. Hyvä, ei tuu vettä. Joo, ei saada tänään ollenkaan. Ajattelin, että sataaks tänään, mutta ei tänään saada vettä, että mä tässä ajattelin jonkunlaisen lenkin heittää tästä kävelemään nytten. Joo, ei tässä oikeastaan muuta kuin
kävelemisiin, näkemisiin, seuraaviin videoihin ja näihin kuviin ja näihin tunnelemiin.